Terve! Haluatko saavuttaa flow-tilan? Tai etsitkö flow-tilaa? Tämä on tämän videosarjan toinen video, joten jos et ole vielä katsonut tämän videosarjan ensimmäistä osaa, niin pyydän tekemään sen tässä vaiheessa. Niin pääset kärrylle siitä, mistä on kyse. Eli, lyhyt kertaus. Olemme ensimmäisellä videolla käyty läpi tuo tietoinen muutosta aktivoiva voima, ja sitten käytiin lyhyesti tuo sisäinen halu ja palo. Ja nyt jatketaan matkaa. Kun tämä ensimmäinen vaihe on saavutettu, on löydetty siis jonkinlainen visio tai semmoinen selkeä, konkreettinen juttu, mitä lähdetään työstämään tässä silloin, kun jahdataan tätä flow-tilaa. Ja flow-tilahan on aina muiden asioiden seuraus hyvin usein. Joten se on ikään kuin siinä ohella saavutettava tila. Mutta jatketaan. Mulla on tässä pieni muistiinpanolappu. Eli toisessa vaiheessa lähdetään purkamaan nämä epätoimivat mallit ja esteet. Eli pitää irti päästä esimerkiksi vääränlaisista uskomuksista. Käydään ne sitten vielä läpi tuonempana vähän seikkaperäisemmin, mutta käydään ensin tämä polku läpi. Eli entiset epätoimivat mallit ja uskomukset irti päästä. Minä lyhennän EP irti päästä. No, tämä on ikään kuin se kakkosvaihe. Jätin tuon sisäalueen tyhjäksi. Siihen voi itse kirjoitella esimerkiksi, mitä ne on tai mitä niiden ajattelee olevan. Ja voidaan oikeastaan edetä sen verran, että nyt täällä pysyy mielessä se alkuperäinen, oikeastaan voitaisiin tehdä se mustalla tussilla. Alkuperäinen ajatus on täällä nyt ulkokehällä pyörimässä. Ja se saattaa olla esimerkiksi se visio, mikä siinä mietittiin, tai intohimo tai joku sellainen tekijä, joita käsiteltiin siinä ensimmäisellä videolla. En mene siihen tässä vaiheessa enempää. Pidetään näitä nuolia tänne, että ollaan etenemässä. Käydään lyhyesti tuo kolmas vaihe. Kun ollaan päästy irti niin sanotusti entisistä uskomuksista ja toimintamalleista, niin sitten voidaan hypätä vähän tähän kehälle, keskikesälle. Eli tarvitaan kolmannessa vaiheessa, laitetaan tähän vähän niin kuin nuoleksi tänne kohti flow-tilaa. Noin. Sen voisi periaatteessa tehdä tuolla siniselläkin tussilla, jos siltä vain jää jälki. Katsotaan. Jokseenkin. Joo. No. Eli kolmas vaihe hyppää vähän tänne niin kuin sisäkehälle, jossa tulee esille systemaattinen kartta. Eli tarvitaan systemaattisia asioita ja tekijöitä, joita lähdetään noudattamaan. Eli systemaattinen kartta. Kirjoitetaan tähän systeemiste ja kartta. Siihen voi piirtää vähän tämmöisiä maaplänttejä tai mitä nyt siihen haluaakin kehitellä. Noin. Ja tämmöinen ajatus. Systemaattinen kartta. Voitaisiin jättää oikeastaan tämä tähän vaiheeseen ja jatketaan sitten tuota seuraavilla videoilla. Ja lyhyesti oikeastaan käy tähän läpi, että ohjaan ja valmennan näitä erilaisia tekijöitä, jotka liittyy näihin hyvinvoinnin teemoihin eri tavoin ja menetelmiin. Joten voit minua seurata Facebookista, YouTubesta ja Instagram-tilillä. Mutta jatketaan tätä flow-tilan metsästystä vielä seuraavalla videolla. Tsemppiä sun arkeen ja juhlaan. Palataan.